Moikka! Tänään mä haluan puhua yhdestä mun lempparikasviksesta, nimittäin parsakaalista. Ja mä en voi nyt väittää, että se olisi maultaan mun lemppari, että mä niin kun rakastaisin sen makua. Kyllä mä pidän tosi paljon sen mausta, varsinkin kun se on tuore ja saa niin kun suoraan ottaa tuolta kasvimaalta sen ja sit voi syödä myös sen rungon siitä. Se on tosi maukas, kun se on tuore. Ja sitä voi ihan hyvin syödä silloin raakana. Mutta enitenhän mä syön sitä, paistettuna sanoisin. Mä itse paistan sitä useimmiten. No mä paistan mieluummin melkein kaiken kuin että mä keittäisin, koska kun paistaa, niin voi käyttää voita. Ja silloin kaikki on hyvää. Mutta parsakaali on mun yksi lemppari sen takia, että siitä tulee sitä satoa niin kuin tosi pitkään. Ja siitähän tulee ensin se yksi iso kukinto, mikä on se sellainen, mitä näkee kaupassakin hyllyssä. Mutta sen jälkeen, jos leikkaa vaan sen pois eikä leikkaa koko tainta poikki, niin sitten sieltä tulee semmosia sivukukintoja. Nyt tässä on tää mun kasvimaa ja täällä on ihan hervottomasti taas näitä kehäkukkia, jota mä siis en oo kylvänyt tänne, vaan nää on itse kylväytynyt viime vuonna. Ja mä en raaski ottaa niitä koskaan pois, vaikka niitä on niinku aivan liikaa. Mutta siis mähän kerään ne kukat ja kuivatan ne. Mutta tässä on myös mun parsakaali ja kukkakaalipenkki. Ja nyt mulla kävi niin tänä vuonna, että mun ensimmäinen kylvö, kaalikoin toukat, söi ne melkein niinku kokonaan. Niin mulla on tosi myöhässä nyt nämä mun kaikki tulossa täällä, mutta nehän näyttää tosi hyvältä nyt. Näissä ei ole hirveästi ongelmia. On mulla tuolla jokunen, mä näytän sitten, jossa on vähän niinku toukat käynyt vähän liikaakin syömässä, mutta anyway, tässä näkee, että ei oo vielä kukintoja. Ja mulla on täällä sikinsokin on parsakaalet ja kukkakaalet, niin ne nyt näyttää tosi samalta vielä tässä vaiheessa, mutta niitähän ei ole mitenkään vaikea erottaa toisistaan sit myöhemmin. Tämä on kyllä kukkakaali. Mä näen, että tämä on kukkakaali. Ja tämä todennäköisesti myös. Mutta tämä on parsakaali. Eli siis, mä nyt näytän jostakin täältä, että ensin tähän keskellehän tulee tämä iso kukinto, joka on just se sellainen, mitä näkee kaupoissa. Ja sitten, saanko mä tätä vähän alaspäin. Näin. Niin sitten myöhemmin tulee siis aina näistä väleistä, niin sieltä tulee semmosia sivukukintoja. Ja ne on tämmöisiä yleensä niin pieniä kukintoja. Ja näitähän tulee sitten niin tosi pitkään. Mulla on monta vuotta ollut näitä parsakaaleja sillä lailla, että mä oon vielä voinut lokakuussa korjata niitä. Ja mähän on siis vyöhykke 4 Suomessa, missä mä kasvatan. No hei! Täältä tuli meidän pikkukissa. Niin 4. Niin kuin siis lokakuussahan on ollut jo moneen otteeseen silloin pakkasta, mutta parsakaali, niin kuin useimmat kaalikasvit, niin kaaliperheen kasvit, niin ne sietää hyvinkin jopa pientä pakkasta, niin kuin siinä vaiheessa, kun ne on jo hyvän kokoisia. Et ei silloin, kun ne on ihan pikkutaimia, niin ei silloin, mutta kun ne on tämmöisiä jo niin kuin isoja ja tuottavia kasveja, niin silloin ne ei säikähdä pientä pakkasta. Eli sopii loistavasti tänne pohjoiseen. Siis eihän tämä nyt niin kuin kaikkien pohjoisinta ole, mutta kuitenkin, jos maapalloa katsoo, niin aika pohjoisessa kuitenkin. Niin, parsakaali on siis aivan loistava kasvi meille. Ja sitten ei siedä unohtaa, että se on tosi terveellinen. Siinä on paljon C-vitamiinia, niin kuin melkein kaikissa kasveissa. Paljon K-vitamiinia, mitä me tarvitaan paljon. Ja sitähän saa myös kyllä pillerin muodossa, mutta ainahan se on parempi, jos saa sen luonnollisessa muodossa.
Siinä on paljon myös B9-vitamiinia. Eli tosi paljon hyvää. Siinä on myös kalsiumia ja kaliumia ja varmaan paljon muutakin. Ja yleensäkin tämmöiset tumman vihreät lehdet niin, ja myös siis se itse kukinto siinä, niin ne on tosi terveellisiä. Kuulemma. Enpä tiedä. Saa nähdä toimiiko, mutta kuulemma se hidastaa myös hiusten harmaantumista. Mua ei haittaa harmaantuminen, mutta ei mua myöskään haittaa, jos mä en harmaannu niin nopeasti. Ja siis tosiaan nämä lehdethän on myös yhtä lailla syötäviä kuin se kukinto. Ja lehti, niin kuin koko kasvi on syötävä. Ja näitä voi hyvinkin, jos raaskii, niin paistaa ihan, tehdä suikaleita ja paistaa. Ja nämähän on tosi hyviä. Voi niitä käyttää myös ihan salaatissa tuoreena myös. Eli koko kasvin voi käyttää. Sen voi myös syöttää kanoille, jos sulla on kanoja tai vuohille tai melkein mille tahansa eläimille, jotka nyt syö kasveja, koska useimmat eläimet tykkää tosi paljon niistä. Tää on keväisin vähän ongelma, koska myös rastaat ja muut linnut tykkää niistä paljon. Niin ne joskus tahtoo viedä multa kaikki pikku kaalikasvit. No niin, tässä nyt näkee, että vähän on tullut jotain toukkatuhoja. Tässä vieläkin enemmän, mutta aika hyvällä mallilla nyt nämä on. Ihan ok, mutta on mulla siis tämmösiäkin, jotka on käytännössä ihan entiset. Niin kuin tää pikkunen täällä alla, se ei ole niin kuin oikein päässyt vauhtiin, näkee tuolta, että melkein kaikki lehdet on syöty ja en mä tiedä. Mä epäilen, että tässä ei ole ollut toukat asialla, vaan jotkut pienet koppakuoriaiset. Mutta sitten kun ne on vähän isompia nämä kasvit, niin sitten ne jo pärjää hyvin. Ja tosiaan nyt on ollut tosi viileä kesä ainakin meillä täällä. Niin tämmöiset kaalikasvit tosiaan, niitä ei haittaa, ne tykkää viileästä. Ja koska ne tykkää viileästä, ja mulla oli kaikki niinku tosi myöhässä sen takia, koska se ensimmäinen kylvö meni toukkien suihin käytännössä melkein kokonaan, niin mä tein myös tosi myöhäisiä kylvöjä. Ja nyt mulla on semmosia ihan pikkutaimia ja mä haluan tehdä tällaisen testijutun. Mä haluan testata, että jos nyt, niin kuin mä toivon, että tulisi niin kuin suht lämmin syksy ja niin kuin sillai pitkä syksy, niin mä haluan laittaa ihan tämmöisiä minikokoisia vielä parsakaalitaimia tuonne kasvihuoneeseen, jotta ne ehkä vois antaa mulle satoa vielä myöhempään kuin mitä mä oon aikaisemmin saanut. Haaste täällähän on se, että se ei ole niinkään se lämpötila. No sekin voi tietysti, jos tipahtaa sinne -10, niin ei ne sillä enää kasva. Mutta se suurin ongelma on valon puute sitten myöhemmin syksyllä, koska se ei auta, vaikka olisi lämminkin, jos ei ole yhtään valoa. Mutta se jää nähtäväksi. Mä haluan testata. Se on puutarhahommissa niin kuin yksi tämmöinen ihana juttu, että voi testata koko ajan jotain uutta. Ja se on aina myös haaste, että kelit vaihtelee ja ei voi tietää minkälainen kesä tai minkälainen syksy tai minkälainen kevät tulee. Mutta aina voi testata, eikä se hirveästi maksa laittaa muutama ylimääräinen siemen johonkin kasvaan. Niin nyt mä aion mennä tuonne kasvihuoneeseen ja istuttaa mun pikkuriikkiset parsakaalen taimet. Saa nähdä, tuleeko niistä mitään, mutta aina voi kokeilla, hei. Okei, tää kasvihuonekin on saanut olla tänään kiinni. Ovi kiinni, laitetaan ovi kiinni meidän peräänkin. Täällä tulee vähän rikkaruohakin sisälle. Joo, mutta oon pitänyt ovea kiinni, koska tänään on kokonaiset 16 astetta. Ja niin kuin näkyy, niin tomaatithan on aika hyvän kokoisia, mutta sitten on nämä chili ja jotkut paprikataimet mulla täällä, jotka on suht pieniä. Niin mä ajattelin, että tänne niiden väleihin niin mä aion pistää nyt näitä mun muutamia taimia, mitä mulla tässä on. Koska nämähän ei siedä sitten kylmää niin kuin yhtään sitten, niin sitten kun tulee kylmä, niin nämä on
Nämä on lähdössä täältä heti pois. Ja sitten saa jäädä nämä kasvamaan nämä mun parsakaalet. Kattokaa mitä ihania chilejä mulla tulee. Oh. Näitähän voi pölyttää ihan näin sormellakin, jos tuntuu, että ei pääse tarpeeksi. Ups, sieltä tippuu. Että ei pääse tarpeeksi pölyttäjiä sisään, mutta mä kuulen, että mulla on täällä kyllä pölyttäjiä ihan tälläkin hetkellä. Mä ajattelin, että no näppärä ottaa täältä pois nämä pikkasen vaan on juuret kasvanut tuolta reiästä läpi. Tää on tämmönen, jossa on vaan niinku yksi reikä tuolla alla, niin siitä saa helposti painettua sormella tän multapaakun irti. Nyt tässä on niin paljon juuria, että katsotaan, että saanko mä nämä juuret mukaan. Sieltä tuli. No niin. Nyt koitetaan istuttaa sitten nämä. Pikkusen on päässyt venymään nämä taimet, niin mä aion istuttaa tämän vähän syvemmälle. Mä otan nämä kuivuneet lehdet tuosta pois ja istutan tämän vähän syvemmälle niin, että se vähän tukevoittaa tätä. Nämä parsakaalet eikä muutkaan kaalet, ne ei kasvata uusia juuria siihen, mutta kunhan nyt ei ole ihan litimärkää, niin ne sietää hyvin sen, että ne seisoo sitten vähän syvemmällä. Tai siis jos on istuttanut vähän syvemmälle, ne se ei haittaa niitä. Siinä on pikkutaimi. Tässä mä oon repinyt näitä rikkaruohoja tästä pois, niin mä oon jättänyt ne vaan tähän päälle. On täällä vieläkin vesiheinää. Koko ajan tulee lisää. Mutta pistetään tähän nyt tämä sitten. Olipas täällä yllättävän kuivaa. Musta tuntuu, että mä oon just kastellut täällä, mutta ei tässä nyt mitenkään hirveän kosteita ole. Kasvihuoneessa olisi kiva olla. Ehkä mä saan jossain vaiheessa laitettua. Olisi kiva olla kastelusysteemi, kun vaikka ulkona sataa vettä, niin sehän ei saada tänne sisälle. Tuntuu vähän typerältä joskus olla kastelemassa kasvihuoneessa, kun sataan kaatamalla, mutta näinhän se toimii. Okei. Siinä on yksi 2 chilin välillä. Ehkä ne viihtyy yhdessä, kuka tietää. Tulipa tässä nyt mieleen, kun tässä kyykyssä kyykkäilen jatkuvasti, kun tätä teen, että tää kyykyssä istuminen hän on oikeasti tosi terveellistä. Se on tosi hyväksi vatsalle ja niinku ruoansulatukselle, koska se saa tähän vatsan alueen niinku liikkeelle. Ja sitä paitsi se on erittäin hyvä myös lantion liikkuvuudelle. Nämä on näitä juttuja, mitä joutuu miettimään, kun tulee ikää lisää. Ja siis tää on tosi oikeasti helppo tapa ylläpitää liikkuvuutta. Että istuu kyykyssä päivittäin vähän aikaa. Ja puutarhassahan se tulee ihan automaattisesti. Niin se on kans tämmönen puutarhabonus. Tietysti jos on vain kohopenkkiä toimisia korkeita rakennettuja, niin sitten ei ehkä tule istuttua kyykyssä, mutta jos ei ole, niin helposti tulee istuttua kyykyssä myös kun lähtee marjaan tai jotakin. Niin, voin suositella, että harjoitat tämmöistä kyykyssä istumista mahdollisimman usein. Ja siis varsinkin meille naisille tämähän on tosi hyvä. Se vahvistaa lantion pohjan lihaksia myös. Ja siitähän ei ole koskaan ole haittaa. Nämä on niin pieniä. En ole kyllä ennen elokuun puolella istuttanut näin pieniä taimia, mutta aina voi kokeilla. Tosiaan, kuten tuli sanottua.
Se on hauskaa. Ja ei se haittaa niin paljon, jos niistä ei sitten tuukaan mitään. Se nyt on sitten niin. Mutta tosiaan parsakaalia mulla on vieläkin pakkasessa viime vuodelta, mikä on ihanaa, koska mulla on tosiaan ei ole vielä tullut uutta parsakaalia, koska se on niin myöhässä. Niin mä oon tosi kiitollinen siitä, että mulla on sitä vielä pakastimessa. Ja se on niin helppo laittaa ruuaksi. Ja niin kuin mä oon maininnut, että kun mä oon itse suosinut tätä tämmöistä ketoruokavalioa, niin parsakaali sopii siihen aivan erinomaisesti. Siinä ei ole paljon hiilareita, mutta siinä on paljon ravinteita. Niin sitä voi syödä käytännössä niin paljon kuin jaksaa, että ei tarvii yhtään miettiä, että tuliko syötyä liikaa parsakaalia. No niin, sit mulla on tässä mun tää haisulivesi, eli siis lannoitevesi. Eli siis tänne mä laitoin alkukesästä kanalantaa ja sitten tänne on mennyt kaikenlaista rikkaruohoa likoamaan. Ja sit mä aina, kun mä oon tätä käyttänyt jonkun verran, niin mä oon vaan lisännyt tänne vettä. Siis, koska tää on sen verran tujoa. Mä aion antaa tätä nyt pikkasen näille mun vasta istutetuille taimille. Ja sit mä laitan puhdasta vettä perään. Nyt, jos mä kastelisin kannulla ne kokonaan, mutta mä aion ottaa letkun, niin sit mä sekoittaisin tämän sinne kannuun noin yksi osa tätä ja 10-20 osaa vettä. Mutta nyt, koska mä aion ottaa erikseen letkun esiin ja sinne ei voi sekoittaa tätä suoraan, niin mä laitan tätä vaan pienen tilkan siihen ja sitten mä laitan letkulla vettä perään. Eli niin kuin tällä tavalla vaan pikkasen. Ja näin mä teen niille kaikille. Ja annetaan näille chileille saman tien vähän myös lannotetta. Kaikki saa vähän. Nyt monta kierrosta tätä sitten. Nyt täällä alkaakin sataa vettä. Mutta ei se mitään. Otetaan letku esiin vaan. Laitetaan tonne vähän lisää vettä. Tuo haisee aivan järkyttävälle, niin ei ihan lähellä halua kyllä olla, kun sitä täyttää, mutta no niin, kivempi osuus tää, kun saa kastella täällä sisällä, tai siis näitä kasveja. Täällä ei niin haise, tai no tällä hetkellä vähän haisee kyllä, koska mä just kaadoin lannoitevettä tänne joka puolelle, mutta kastellaan nyt kunnolla. Yleensäkin kun kastelee kasvihuoneessa, niin kannattaa kastella, niin kuin, jos nyt ei ole sitten kastelusysteemiä siellä, että voi kastella jatkuvasti, sehän on loistavaa ja mä haluan sen tänne kanssa laittaa. Mutta tämän kokoisessa kasvihuoneessa niin tääkin toimii ihan hyvin ja kastelee tälleen käsin. Niin kannattaa kastella silleen syväkastelun tehdä, että kastelee niin kuin kunnolla kun kastelee. Kyllä täällä alkaa tomaattejakin pikkuhiljaa näkymään. Tämä on, no apua, missä tuo lehti on? Tämä on Tigerella, niin siitä tulee tämmönen raidallinen tomaatti. Täällä kypsyykin jo yksi figiel. Tää on tämmönen, se on ollut ihan hauskaa. Mä nyt lähinnä käytin näitä viimeisiä siemeniä. Se on tämmönen kirsikkatomaatti ja ihan ok, mutta ei ole ollut mun mielestä mikään superhyvä. Nyt mulla on yksi toinen samankaltainen. Nyt mä pistin tämän figelin suuhun ja olihan se herkullinen. Täällä on sitten nämä ananas-nimiset pihvitomaatit tulossa. Ne on keltaisia. Kiva nähdä, että miten ne onnistuu tänä vuonna. Sitten mulla on mulle uusi tämmönen keltainen. Tää on tää Sun Gold. Tän pitäisi olla tosi herkullinen. Niin toivotaan ja uskotaan, että se on. Tuollakin näytti olevan sellainen. No tuo ei ehkä ollut ihan kypsä. Oh. Mutta tippuu basilikat. Joo. Aina ihana käydä
Ihana käydä täällä kasvihuoneessa. Nyt rupeaa kyllä kohta satamaankin. Tuollakin tulee oikein hienoja tomaatteja. Toisella puolella on kans. Mutta ei niistä nyt hirveästi eroa ole, kun ne on kaikki vielä vihreitä. No tämä Rooma, se on kyllä muodoltaan erilainen. Se on tämmönen pitkulainen, tosi hyvin sopii tommoseksi tomaattisoseksi. Ja niitähän mä teen sitten. Niitä mulla on kans ylenpalttisesti. Niin, nyt laitetaan ovi takaisin kiinni tähän kasvihuoneeseen, koska vettä tulee pikkusen ja täällä on tosiaan aika viileä. Joku 16 astetta, niin se on vähän turhaan viileä näille tomaateille ja paprikoille ja chileille. Parsakaalille oikein loistava, mutta mä nyt kuitenkin priorisoin näiden tomaattien hyvinvointia täällä, niin pistetään ovi kiinni. Ja sitten itsekin sisälle, koska minuthan on sokerista tehty, niin mä sulaan täällä ulkona. No niin, nyt vielä parsakaali videon loppuhuipentuma. Kokeillaan tätä Sungold-tomaattia. Tämä ei ole ehkä ihan täysin kypsä, mutta on se lähellä. On tää hyvä. Makkea. Joo, nam. Jatkoon. Menee jatkoon. Katsotaan paljonko niitä ehtii tulla tuossa. Paljonko ehtii tulla ennen kuin tulee liian kylmä. Mutta ainakin mä toivon, että nuo parsakaalet lähtee kasvaan. Pitää katsoa niitä kun toinen päivä, että onko ne päässyt vauhtiin siellä. Että kun ne nythän ne litistyi ihan kun mä tuossa kastelin, niin ne meni ihan muusiksi siellä. Mutta kyllä ne siitä nousee, sen mä tiedän. Olisi ollut kiva mennä vielä katsomaan tonne jonnekin muitakin kaaleja, mutta nyt tosiaan rupesi sataa vettä. Pitää päästä kissa sisällä. Noin. Niin. Suosittelen parsakaalia. Ja tosiaan, onneksi mulla on sitä vielä pakkasessa. Mulla ei ole ollut niitä koskaan hirveästi, niitä taimia. Mutta niistä tulee tosiaan tosi paljon. Ja kun täällä nyt ei ole niin, että kukaan muu söisi niitä ihan urakalla, niin mulla tosiaan riittää ympäri vuoden parsakaalit. Ja se on mahtavaa. Kaikki mikä riittää ympäri vuoden. Kaikki sellainen, missä mä oon käytännössä omavarainen, niin se on kyllä mahtavaa. Se on aivan huippua. Ja tosiaan tosi terveellistä. Muista syödä parsakaalia ja muista istua kyykyssä. Moikka!